tosi kivan näköinen talo. Joo. Ja mä yhtään tiedä, kuinka pelottava tää peli on. Ja mä olin, en mä tiedä, mä oon joskus tottunut kauhupeleen. Se riippuu, mä en tiedä tästä kauhupeleistä mitään. Täällä tämmönen hieno pedopaku. Please linnut, älkää koskaan muuhun. Hevosen jalkoja. Very nice. Mä en ikinä ymmärrä modernia taidetta. Sanoin linnut, ettei koske muuhun. Ah, me pitää soittaa se. Saanko mä... Älä. Se on silleen, no, you ain't play me. Päivää. Herkullista, oh god. Tää on lämmintä. Mä toivon, että kukaan ei ole virtsannut tänne. Silloin kun mä otin sen... Voi perkele. Ja mä kiroilen niin paljon näissä, mutta oikeesti kun pelottaa, niin... Kiroile. No. Oh, mitä toi on? Mene pois! Ui saakli! Oh, se heitti meitä seinille. Nytkö meidän pitää juosta? Pois, ei saakli. Mä en halua mitään enää muokkausleikkausta. No niin, please, pois. No niin. Ja sit tää silleen. Joo, nyt se joo. Pelastetaan se vielä, vaikka se yritti tappaa me. Älä taas ala nyt tanssimaan mun kanssa, voi... Au. Mä seikäin mun varjoon. No niin, nyt on vihreät valot. Ja nyt, ette häiritse mua. No. Oh, Jesus! Joo, ei ois. I apologize. Niin toikin sattuu. Ota siirti. Tämä aina pitää R2. Sillä moottori saa, ei. Täällä on tikka. Can we get much higher? Nyt joku nappaa meidän varpaista. Oi Jesus Christ! No! Mitä sä teet? Mitä? Tää on ihan hullu peli. Mene. Oi Shogli, et seuraa mua! Noo, mitä mä teen? Mä otan lusikan ja lyös. Ah! Oi Shogli, ei! En liiku! Ei mä haluu liikkua, älä koske muu! Ei, Jesus! Oi, missä siit? Haha, mä meen! Voinko mä kattoo taakse? En voi nyt. Oi Jesus! Perhe! No. Moi! Miten mennä? Do you have time to talk about self? Mene, et tuu siit seinistä! Ah, Jesus, sä tulit siit seinistä! Mä sanoin, että tuut siit seinistä! Okei, heippa! Ei, et sä ajaa, sulla ei oo ajokorttia. Oh, se repäsi katoa irti. Se ei oo avoa. Oh, älä sano, että se ajaa mun päälle tuolla autolla. Starttaa. Moi. Come at me, bitch. Tuu tänne, mä ajan nyt sun päältä, miltä tuntuu. Jaji. Mä vaan menen nopee. Oh, onks tää talo? Oh, no. Aaaaaah! Oh, siinä on pimeätä. Jesus! Noo, mikäs työ, sä on se mies! Joo, sulla on vähän jotain sun naamassa, että oliks sulla jotain muuta, mitä mä missasin? Et niinku... Oh,
siis, no, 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 tervepä terve, mikä on, niin. Piri, piri, pyöri, mulla ei oo mitään, millä mä voin tapella sua paitsi veitsiin. Mennään tästä ovesta, mä en tiedä, onks tää mikä... Oh, toinen tyyppi! Sori kaikki kulkeekettet. Ehkä meidän pitäis sitten lisää niitä löytää. Niin. Mistä vitosta saatuu? Ei nyt tää on reilua! Mennä! Mikä vitsi? Oikeesti! Sieltä tulee ihan varmaan jotain vastaan. Mm. Mennäänkö laittaa ne kaksi koiran päältä paikoin? Mennä. Se... Mä en tiedä mikä toi oli, mutta tää! Tää liikkuu pitkin tätä paikkaa! Tosi nätti vesi. Mennään me metsään. Eikö se joku biisi? Joo, just noin. Okei, tää on se mistä Mia juoksi. Juoks. Juos. Anteeks, my finish is not very good. Perkele! Vittu mä säikin. Miten me päästään tonne? Onno. Siellä venaa joku muikkeli mua. Joku koputtelee ikkunoi. Se on varmaan tuuli. Ai Jesus! Semmonen limamonsteri. Niin mitä mä pitää tehdä? Jesus Christ, mä säikin sen kun iske aivosti tuolla. Se aivostaminen kuulostaa ihan huudulta. Okei, tää on tää paikka, missä mä taas niitä kuuluu jotain ääniä. Täällä on kaikki niinku raskat tämmöset what the fuck? Joo, what the... mikä sä on? Mikä sä on? Ai isoa, mä kuolen täällä, se hyppäs seinän läpi! Okei. Okay. No! Miten mä pärjään? Mä sain sen avaimen. Mut nyt sieltä tuli kaksi limamonsteria. Ja ne on tossa oven takana. Osaaks ne avaa ovia? Suosittelen, että yrität avata se ove ja lähteä juoksemaan. Okei. Okay. Ah, siinä on ryömiä tyyppi nyt myös. Se yhden... Wow, se glitsaa! se glitsaa tosta ovesta läpi. Nonni, tää on reilu peli. Terve, voit sä lyö mua seinän läpi? Et. Enkä mä voi vähän vahingoittaa sua. Ja tämä... Oh, se glitsas sinne sisään! No! Liiku! Kun mä laitan liveen, liiku! Nyt on paikat kipeet, mä menen väärään suuntaan, minne mun pitäis mennä, mutta mä en tiedä minne mä menen, koska nyt sillä on tyypeä, mä en pääse minnekään, niin pääsikö tuosta ovesta, ja sanoit siitä ovesta pääsee nyt sinne. Limamonsteri! No! So, onneksi ateisti. Gotta go fast. Mä oon niin nopea ja värikäs. Mä kuulen sen limamonsteri. Ai se muodostuu jostain! Ai siinä yläkerrassa onkin yks! Mä tänne en jaksa tätä peliä. Mikä toi on? It's a no! Mario. Joku saakeli jätti voi monsteri! Se sylkee jotain, mä en tiedä glitchaaks vai mitä. Toi on joku läski Mooses. Se oksentaa mun päälle, mä en tiedä onks toi bugaava vai kuuluuks se tohon toi niinku tolleen. Voi vittu. Voi vittu. Jesus! Nyt tuli sprinklerit päälle! Nyt toi... What? Aa, mä sain naula mun käteen! Aa, mä sain neula mun mahaa! Olemme jossain veneellä. Jossain suolla. Oi iso! Oh, sä syynä mitä! Mitä? Mikä? Te varmaan tykkäätte, kun mä huudaan. Tuo kusipää. Suutu jo! Älä! Kuolet sä. Et vielä. Kuolet sä nytte. No tämmönen, mä kuolen. Ja sitten vaan puhuis silleen fabulously. Mä kuolen. No niin, exit. Et vie sitä hissiä, voi saatana. Voi... Perhe. Hissi. Voi saa... Nyt lähtee pommit. Mitä mä käytän pommeja?
Hissi! Kiitos! Ette tuu hissi! Ja mun kamera lopetti kuvaamisen kamaan. Tuut, mä näen sut siitä. Tule sisään! Tai älä. Blokkaat sä sitä omeutta tosissas. Mä kirjoitan nopein mun Facebookiin posti, että ritmaa kuolen. Hashtag lol. Noni. Moi, Jesus Christ, mä säikin. Älä jaksaa, tää on niin kuumottava peli. Enkä helvettiin. Oh, sä oot siinä, sä et oikeesti oot tosissa siinä Saaklin kallo pää. Tää on oikeesti niin. Tää peli. Siis niinku pitäis kysyä, että minkälainen tää peli on yhdellä sanalla. Tää on. Mitä mä tein? Mitä toi on nyt toi monsteri? Saanko mä sen kaapeli? Ota se! Oh, mitä perhe! Sä oot läski! Bleh! Meniks mä väärään suuntaan? Et sä menet ihan oikeeseen suuntaan. I believe I can die. Koshinaka Nakanishi, mikä sun ongelma on? Tää peli oli hyvä. Tää peli oli vaikea. Tää peli oli pelottava, mikä nyt kaupelissa on tärkeä. Ja jos haluatte, että mä pelaan sen DLC, niin sanokaa, mutta mä haluaisin ehkä myös pelaa jotain kauhupeliä, vähän erilaisempaa kauhupeliä. Että jos olet ehdottanut, niin ihan katsoa kommenteissa tai jotain. Joo, niin, joo. Mutta tää sarja oli tässä ja miksi tossa oli spagetteja ja lihapulleja. Joo, että jos tykkäsit tästä sarjasta, niin muistakin, että tykkäsit, että kaikana me saatte lisää maankossa, mulla on 7. Ei tässä varmaan krediteissä enääpä mitään muuta, jos on, niin mä lähdetään sitten vaan tosiaan jälkeenpäin. Moro, loppureinäys.